Pest for soil. Maaperässä kasvavat sairaudet. Käytännöllistä tietoa. Hei, olen Mikkel ja olen kasvipatologi, joka tarkoittaa, että tutkin kasvien sairauksia. Tässä Pest for soil videossa löydät selityksiä siitä, mitä maaperässä kasvavat sairaudet ovat, kuinka tunnistat ne ja miksi ne ovat tärkeitä. Maaperässä kasvavat sairaudet ovat sellaisten organismien aiheuttamat, jotka elävät maaperässä, joka vaikuttaa juuriin, juurakkoihin ja kasvien kauluksiin. Maaperässä asuu hyvin pienten elävien organismien monimuotoisuus. Niiden suurimpaan osaan liittyy orgaanisten materiaalien hajoamista, joka osallistuu orgaanisten jätteen muuttumiseen mineraaliravinteeksi ja orgaaniseksi aineeksi joka on oleellista kasveille syöttämiseksi ja maaperän terveyden ylläpitämiseksi. Vaikka käytännöllisesti kaikki nämä organismit ovat edullisia kasveille, pieni määrä niistä voi häiritä kasvin normaalia toimintaa ja siksi aiheuttaa kasvin sairastumisen. Mikroorganismit, jotka aiheuttavat näitä sairauksia, ovat nimeltään maaperässä kasvavia kasvin patogeneja ja sairaudet luokitellaan maaperässä kasvaviksi sairauksiksi koska organismit, jotka aiheuttavat sairauksia, ovat kaikki tai osan elämäsyklistään maaperässä. On olemassa useampi yleinen oire, joka liittyy maaperässä kasvaviin sairauksiin. Monet oireista ilmenevät ensin juurissa tai pohjavarressa, koska nämä ovat kasvin elimet, jotka ovat suorassa yhteydessä maaperään. Sukkulamadot aiheuttavat leesioita tai juurien epämuodostumia, Sieni aiheuttaa nekrooseja, kudoksen mätänemistä tai versomuumiotauteja. Joillakin patogeeneilla on suora vaikutus korjattujen kasvien osien laatuun, esimerkiksi porkkanaan. Näissä tapauksissa sieni kolonisoi ksylemisuonet, jotka tunkeutuvat juurien kautta, joka aiheuttaa vä Näissä tapauksissa sieni kolonisoi ksylemisuonet, jotka tunkeutuvat juurien kautta, joka aiheuttaa vähentyneeseen veden ja mineraalien ottoon. Seurauksena keltaistumista tai kuivumisen oireita kehittyy myöhemmässä vaiheessa. Kuumat tai kuivat olosuhteet kiihdyttävät sairauksien oireiden kehittymistä. Oireet voidaan sekoittaa kastelun puutteen kanssa. Siksi oikea diagnoosi on elintärkeä sen tietämiseksi, mikä patogeeni on vastuussa oireista. Diagnoosi sallii tehokkaan maaperän käsittelyn myöhemmin. Yksi ongelma maaperässä kasvavien sairauksien tunnistamisessa on se, että sairauden aikaisen vaiheen kehityksessä kasvin maan yläpuolella oleva osa, kuten lehdet ja varsi, eivät näytä oireita. On myös mahdollista, että maan yläpuolella olevien osien oireet eivät näy. Tämä ilmenee, kun sairauden paine ei ole liian vahva. Kuitenkin jopa selvästi tunnistettavien oireiden puuttuessa kasvin kasvu voi hidastua ja sato vähentyä. Ilmassa leviäviin sairauksiin verratessa, jossa oireet ovat jo selvästi näkyviä ja joissa niiden tärkeys on joskus yliarvioitu, maaperässä kasvavien sairauksien vaikutus usein aliarvioidaan, koska selviä oireita ei nähdä. Kun olosuhteet ovat mieluiset maaperässä kasvavien sairauksien kehitykselle, koko sato voidaan hävitä, mikä on katastrofaalinen kasvattajalle. Esimerkiksi Verticillium dalie, sieni, joka tunkeutuu juuriin ja sitten kaappaa altistuneen kasvin johtosolukon, Verticillium lakastumistaudin ja myöhemmin koko kasvin kuoleman. Muita siemenen patogeeneja, esimerkiksi Colletotricum, kokodes, voivat tuhota tartunnan saaneiden kasvien juuret, jotka sitten eivät enää pysty imemään vettä ja ravinteita. Seurauksena kasvin kasvu pienenee ja sato vähenee. Kasvin parasiittiset sukkulamadot voivat myös aiheuttaa häviöitä sekä sadossa että laadussa. Jotkut sukkulamadot ovat erikoistuneet yhteen kasviin tai kasviperheeseen, esimerkiksi perunakystämadot, jotka tarttuvat ainoastaan perunoihin. Muut sukkulamadon lajit ovat moniruokaisia, mikä tarkoittaa, että ne tarttuvat kasvien laajaan kantaman. Juuri solmu, sukkulamadot, meloidokine lajit kuuluvat tähän ryhmään ja aiheuttavat ongelmia monissa kasveissa ympäri Eurooppaa. Metyylipromilin vaiheittaisen käytöstä poistamisen kautta tehokas kemiallinen maaperän tuholaistorjunnalla maaperässä kasvavat sienet ja sukkulamadot ovat palauttaneet merkityksensä. Näiden maaperässä kasvavien patogeenien aiheuttaman häviön vuoksi on paljon huomiota ja ponnistuksia sijoitettu mahdollisimman monen patogeenin inaktivointiin ja eliminointiin maaperässä ennen uuden sadon istuttamista. Tämän saavuttamiseksi on sovelluttu hyvin myrkyllisiä kemiallisia tuholaisen torjunta-aineita tai höyryä maaperiin. Kuitenkin maaperän tuhoajien hävittäminen näillä tavoin on kallista ja haitallista kaikille eläville organismeille maaperässä, mukaan lukien suositulle mikroorganismeille. Vuosikymmenien ajan intensiivistä maaviljelystä on ylikäyttänyt ja väärinkäyttänyt kemiallisia maaperän tuholaisten hävityksiä, näin vähentämällä viljelymaaperän kaikkia elämäntyyppejä suurella vaikutuksella maaperien luonnolliseen hedelmällisyyteen. Maaperien elämän ja terveyden palauttaminen on mahdollista. Useat käytännöt voivat osallistua hedelmällisyystason uudelleen luontiin ja ylläpitämiseen ja auttaa välttämään tautipesäkkeiden vakavuutta, joka on maaperässä kasvavien sairauksien aiheuttama. Jotkut näistä käytännöistä ovat best-for-soilin edistämiä, kuten komposti ja orgaaniset muutokset, peittokasvit ja vihreät lannat, anaerobiset maaperän tuholaisen hävitykset ja biologinen solarisaatio, joista kaikki ovat valmiina sovellettavaksi ja sopeuttamiseksi.